moi. Käytämme Suomessa asumistukeen vuosittain yli 2 miljardia euroa, siis yli 2000 miljoonaa euroa, ja summa on kasvanut valtavasti viimeisten vuosien aikana. Olenkin sitä mieltä, että nykyinen asumistukijärjestelmä tulisi räjäyttää. Miksi ihmeessä? Asumistukijärjestelmällä on toki hyvä ja täysin legitiimi tarkoitus. Tarkoitus on tukea pienituloisten ihmisten ja perheiden asumista. Mutta nykyjärjestelmä merkitsee sitä, että kun asumistukea maksetaan näin laajasti, noin 60% vuokralla asuvista saa asumistukea, niin asumistuki itse asiassa toimii vuokrien nostamiseksi. Ja nämä pienituloiset perheet ovat vain eräänlainen läpikulkupaikka, kun tämä veronmaksajan raha menee heidän kauttaan asuntosijoittajalle. Joka ei tätä usko, niin katsokoon esimerkiksi asuntosijoittajien bisnestä. Tuo tunnetuin asuntosijoitusyhtiö Kojamo listattiin muutamia kuukausia sitten pörssiin, ja sen jälkeen sen pörssikurssi on noussut 75%. Eli sijoittajat uskovat tähän bisnekseen. Ja Kojamon listallaottoesitteessä, kun se meni pörssiin, niin vielä kehuttiin, että tämä on hyvä bisnestä, kun meillä on tämmöinen asumistukijärjestelmä. Ajatelkaa, siis eräältä voin sanottiin sijoittajille, että pankaa rahaa Kojamoon, tämä on hyvä bisnes, kun tämä asumistukijärjestelmä tukee tätä bisnestä. Myös muut asuntosijoitusyhtiöt ovat pärjänneet loistavasti tässä korkomaailmassa, siis loistavia tuottoja, ja ulkomaiset yhtiöt ovat entistä enemmän tulleet Suomen asuntosijoitusmarkkinoille. No ei kai ne olisi tullut, jos ei tämä olisi hyvä bisnes. Eli se, mikä on tarkoitettu pienituloista ihmisten asumisen tukemiseksi, se meneekin vuokrien nousun kautta tänne asuntosijoittajien pussiin. No on tietysti sellaisia, niin kuin Pia Viitanen, jotka eivät tätä usko, vaan korostavat, että vuokrien taso riippuu kysynnästä ja tarjonnasta. Totta kai se riippuu siitä. Mutta jos 2 miljardilla eurolla vuosittain vahvistetaan sitä kysyntää, niin totta kai se vaikuttaa näihin vuokriin. Ajatellaan semmoista teoreettista esimerkkiä, että asuntotuki loppuisi kokonaan. No eihän nämä asunnot jäisi tyhjilleen. Eli ne vuokralaiset tarvitsisivat asuntoja, ne vuokraantajat tarvitsisivat vuokralaisia niille asunnoille, vaikka sitten vähän pienemmälläkin vuokralla. Eli markkinat sopeutuisivat siihen tilanteeseen. Ei tarvitse olla mikään kauppatieteen tohtori, jotta tämän ymmärtää. Toinen asia on kuitenkin se, että eihän tätä kerralla voida näin lakkauttaa tätä asumistukijärjestelmää, vaan asteittain pitäisi päästä nykyisestä täysin epäterveestä tilanteesta eroon. Tästä kirjoitti myös Vuokraturvan toimitusjohtaja Timo Metsola hyvän blogin elokuussa. Kannattaa lukea. Joo, mun pitikin vielä pari sanaa sanoa Donald Trumpista. Siis sen miehen sekoilut tämän Turkin hyökkäyksen tiimoilla. Se on vahingoittanut USA:n kansallisia intressejä, se on rapauttanut USA:n liittolaisten luottamuksen jenkkeihin, se on sekoilu ja tehnyt vaikka mitä. Jos mä uskoisin noihin salaliittoteorioihin, niin mä olisin täysin vakuuttunut siitä, että Putin on ujuttanut oman miehensä sinne Valkoiseen taloon. Ei muuta. Moi.